Osaat? Osaan. Tuu. Minä olkapäissä. Aamurytmissä se on mutteria irti saa. Mä en oo juonut edes aamukahvia tänään. En mäkään. Eiköhän mennä kohti juomaan. 8:00. Häh? 8:00. Vittu saat. Jep. Sen siitä saa kun keunut lipalla. Jep. Musta Hussen lippa. Muutterikarra löytyy jo. Jep. Tähän ei vaan no vaatii just vitusti modaamista, että saa Hussen lippa. Musta Hussen lippa. Ei siinä muuta. Hei. Pyöris käsi. Hei. Voi jumaa. Jep. Mulla on muuten bensa loppu. Taas. Joo. Enää. No tossa melkein täynnä. Nyt tää lähtee pyörimään. Voidaan muuten mennä 1:30. Jep. Jep. Yrittääkin. Tiukka on kuin 99. Varmasti. Pikkusis. Niin. Joo. Ja nyt tahan videokuvaa nyt oikeesti. Loppuu tää tommosta. Perheohjelma saatana. Timo on kohta lähtis, kun mahtuis käsi tonne. Nilsson. Tänne suuntaan koet pyörittää. Niinku ihan kellon suuntaan. Ota se käsi pois. Ai! Melkein pyöriikä. Niin. Nilsson! Voi hyvin. Voi jumala. Joo, joo. Joo. Onks tää runkokin mennyt ihan naarmaan? Sit sä pudotat sen sinne vitun paska. Voi jumala. Otas nyt katso. Ei se oli alun perin täällä. Voi jumala. Mitä se lisää? On nyt hiljaa vittu ruuvaa saatana. Sekin. Juu, ei tuu